Nyt mennään minun vanhaan kotiin. Okei. Okay. Juu, eli moi. Tässä on meillä LPS Mirkku. Ja sinne Game-jutut on niin vammaisia. Niin, tai no itse asiassa mun toisen kanavan nimi on LPS Mirkku, mutta mä oon LPS Funny. Moi, mä oon tän kanavan juontaja. Ja sori, ne toiset videot aika huonolaatuisia, koska ne mä kuvasin koneelta ja tämän mä kuvaan nyt mun puhelimella. Ja tällä ei saa siis paussella tällä puhelimella, koska tää on iPhone. Mutta tässä mä aion siis esitellä mun parhaimpia petsejä, mitä mä en ikimaailmassa aio vaihtaa. Siis huom, ikimaailmassa, mutta niin, että mä näytän ne, ottakaa hetki kun mä otan ne täältä esiin, mitä mä en ikimaailmassa vaihda. Näitä on aika paljon siis niinku haluttu silleen, mutta mä en muistakaa. Älkää laittako kommentteihin, että mä haluan ton petsin, koska mä sanoin, että mä en vaihda. Vaikka mä saisin, no mä vaihtaisin ehkä muistakaa. Mä vaihan ehkä nää Popular, Seichin ja Svenaan. Sori, tää tausta nyt heiluu, koska sieltä se on mun petsilaatikko ja siitä mä otan näitä petsiä, mitä mä en vaihda ikimaailmassa. Mä en saa näyttää vielä. No niitä on ainakin joku 5 tai ehkä enemmän. Älkää välittäkö, jos toi heiluu sille innoittavasti. Ja sit vielä mäkään en vaiha sit itseääni ikinä. Ikinä. Näitä petsejä on siis, 1, 2, 3, 5, 6, eikö siis 5, eikö niin 6, koska jos mä lasken itteni. Mutta niitä on vielä enemmän. Mä näytän ne toisessa kohtauksessa siis niinku, koska mä otan 2 kohtausta sillä jännästi. Sillä. Jännästi. No, näytetään ne. Eka on, siis mä näytän ekana kaikista huonoimmat ja sitten huonommasta parhaan, siis näistä huonoimmasta. Eli siis näistä, tai vaikka mä tykkään näistä jotain paljon näistä kaikista. Eka on tämmönen. Tätä mä en ikinä vaiha. Ikinä. Ehkä. Riippuu mihin. Vaihan ehkä tän. Täällä on tommosia ihania pisaroita. Täällä on reikä ja ei lue LPS. Tää on ihan sairaan ihana petsi. Sitten on tää. Tämä on ihan sairaan ihana pesti myös, mutta täällä on vähän likaa ja mä oon muokannut tätä ihan vähän. Täällä on koruja silleen. LPS, reikä. Tää on ihan sairaan ihana, että mä en vaihda tätä ikimaailmassa, paitsi ehkä muista. Huom. Ehkä. Popular, Seichin tai Svenaan tai Brooklyniin tai Tommyin tai Danskan dokkeihin tai johonkin semmoiseen. Niin tämmönen. Sitten kolmas on tämmönen. Tää on ihan sairaan ihana petsi. Tää on samanmuotoinen kuin se juontaja, mutta eri värinen. Tää on mun toka tämmönen muotoinen, juu. Se toinen oli mun eka. Mut joo, tämän mä oon saanut siis aikaisemmin kuin sen toinen LPS-merkki, reikä. Ja. Tätä mä en vähän myöskään ikinä. Se oli 3. Sitten 4. on tämmönen kissa. Tätä mä en myöskään vaiha. Ehkä. Muistakaa näissä kaikissa sit mä vaihan ehkä nää. En oo ihan varma, mutta niin. Tämmöset.
reikä ja ei lue LPS. Ja sori, jos väliin tää kamera kaatuu, koska tää pysyy silleen oudosti pystyssä ja silleen. Se oli 4. ja 5. näistä 5 paras, mutta se 6 on se juontaja mun mielestä näistä paras. Mut tämmönen. Tää Popular Rachel, mä en ikinä vaiha tätä. Siis ikinä, paitsi Sageen. En mihinkään muuhun. En siis mihinkään muuhun. Siis mihinkään oikeesti. Mihinkään muuhun. Ehkä. Riippuu, jos se on huonokuntoinen tai silleen. Joo. Täällä on punainen magneetti ja ei lue LPS. Ja tää on ihan sairaan harvinainen petsi, koska tää on Popular petsi. Mutta se oli se 5 ja sitten 6 on tämä. Te olette nähnyt mut jo. Mä näytän sitten. Tuossa oli kaikki mun parhaat petsit. Ihan kaikki mun parhaat petsit. Mulla on täällä jättilaatikossa lisää. Sitten mulla on tuolla vähän lisää ja tuolla ja tuolla ja tuolla. Ja niin poispäin. Mä vaihan mun Brocklenin tähän ja tähän. Mä vaihan mun Popular Kissa, koska mä en tykännyt siitä paljon. Mutta mä näytän nyt ne toiset petsit. Elikkä 7 on tällainen kissa, kisu, pisu. Mutta näitä on siis enemmän, näitä on jotain 10 tai enemmänkin. Niitä tulee ainakin 3 kohtausta tämmöstä, missä on tämmösiä metsiä. Tää on sairaan ihana, mä oon muokkaillut tän ihan ite, mutta tää on sillä aika hieno, koska mä muokkasin tän ihan ite ja tää oli mun ensimmäinen muokkaava petsi. Ja mä muokkasin tän jostain 5-vuotiaana. Et on tää aika hyvä petsi, koska tällä on, tää en nyt ihan 5-vuotiaana, mutta joku about 8-vuotiaana kai, tai 9. Mut se oli mun silleen ekopetsi. Täällä on ensimmäisissä. Täällä on tällaiset ihanat vammainen. Sori, mä just tarkoitin, että tää on ärsyttävää. Täällä on tällaiset sairaan. Tarkenna. Noniin, tarkenna. No niin, hyvä. Täällä on tämmöset kimoltelevat silmät. Siis niin, silmät kiinni ja korvat. Täällä on reikää ja ei ole pesää. Mulla on sit curlit tausta tossa. Mut joo, se on siis 7. 8 on tämmönen ihana koira. Tää on niin ihana oikeesti. Mä en vaihda tätä ikinä. Siis ikimaailmassa. Paitsi ehkä. Reikä. Kukkia. Tää näyttää siisti, kun täällä on kukki tolleen. Jee, mulla on kukkia päässä. Mulla on tatuointia päässä. Tää on siis sama muotoinen kuin se yksi. Tää muotoinen. Siis tää on ihan samanlainen kuin se toinen, mutta täällä on vaan tatuointia. Se on ihan saman värinen ja ihan samanlainen. Sori, että väliin tarkentaa tälleen tolleen. Koska mun iPhone pystyy tarkentamaan silleen sairaan hyvin. Mutta tämmönen. Tää on taas vähän niinku tällaiset vähän niinku kengät. Joo, se oli siis 8. 9 on tämmönen koira. Tämmönen sairaan iso koira. Mä pidän tätä isikoirina, koska tää näyttää isäkoiralta. Mun mielestä tää sopii tän isäksi. Mun mielestä. Ja siis tän isäksi myös. Mä en tiedä yhtään miksi. Mun mielestä ne vaan sopii. Mutta tällä on reikä. Ja ei lue LPS. Ja tää on sairaan ihana. Tätäkään mä en vaiha ikinä. Tämmönen ihana petsi. Sitten se oli siis 9. Eiku. Joo. Sitten tulee tämmönen. Tää on ihan sairaan ihana petsi. Tää on tämmönen ihana söpö pikkunen koira. Täällä on tommoset jännät jalat, mitkä ne niinku näkyy tosta silleen, että ne on niinku tehty silleen jännällä tavalla. Mitäkään petsi on tehty? Mut ihan sama. Tämmönen. Täällä on punainen magneetti. Jee, mä oon Samiksi! Jee! Okei, läpällä. Tämmönen. Sitten. Miksi tää pyörii?
tämmönen, sitten täällä on punainen magneetti ja tälläkään ei ole LPS. Mun petseissä on vaan 1, 2. 2 nyt on lukenut LPS, ei millään muilla. Paitsi mullakin on lukenut LPS. 3 siis. Ei mulla lempari, mut joo, tämmönen. Se oli siis 10 ja 11. Se oli mun ei oo vika. Tämmönen ihana petsi. Tää on ihan sairaan ihana. Mä en oo muokannut tätä, mutta mä tykkään tästä silti, vaikka kun täällä on tämmöistä kynsilakkaa. Ja mä sain tää kaverilta siis. Mutta tää on ihan sairaan ihana petsi. Mä sekon. No niin, ihania petsejä. Oh yeah. Mutta tämmönen, se olisi 11 ja nyt tulee siis vielä pari lisää. Mä näytän ne nyt. Nyt tulee vielä siis 4 petsiä lisää. Ja näistä 4 petsistä ja viimeisestä petsistä ensimmäinen on tämmönen ihana mustekala. Tää on ihan sairaan säpä. Sairaan säpä oikeesti. LPS. Hei, tää on nyt mun 4. petsi, missä lukee LPS. Siis nyt tässä. Ei. 1, 2, 3, 4, 5. Niin, 5 petsi siis. Meillä lukee LPS. Reikä, LPS. Ja tää on ihana. Sori, tästä videossa kestää aika kauan, mutta ihana. I don't care. If you care, so say me. Lämän. Vikan tulee kaikista pienin näistä, mutta söpöin mun mielestä. Näistä on, tokana on tämmönen. Tätäkään mä en vaihda, tää on niin ihana oikeesti. Tää näyttää jotain ninjalta, joka tanssi siellä. Täällä on sininen magneetti. Eikä tälläkään lue. Mun mielestä LPS. Ei lue. Tää on ihana. Se oli siis YKK, 5, 8, 9, 10, ytokato, 12. Sitten 13 tulee tämmönen. Siis se on 14. Ei kun, näitä on 12. Tää on 14. Siis mulla on 15 lempipetsiä. Tää on ihana, eiks niin? Reikä. Ja ei lue mun mielestä LPS, ei luekaan. Mutta tää on oikeasti ihan sairaan ihana petsi. Okei, sori. Tämmönen ihana. Se on siis 14 ja tää on 15 maailman ihani. Katsokaa nyt kuinka pieni söpöläinen tää on. Oikeesti. Mun pitää laittaa toinen kirja, että tää näkyy. Ottakaa hetki. Laitan myös girl it. I don't care whoever you say to me. No. Let's go to the beach. Let's go to the beach. Tämmönen ihan. Tää on niin söpö. Jotkut ei tykkää tästä petsistä. Ja ne jotkut on hulluja. Mutta mun pitää lopettaa, koska mun loppuu ihan kohta tallennustilaa, joten se oli 5. petsi. Ja toivottavasti tykkäsit jostain näistä. Niin. Moikka! Nähdään seuraavassa videossa.